jotta kuntalaiset on aktiivisia, niin minusta kunnan niin pitäisi tarjota hyvät harrastusmahdollisuudet. Me pystyttäisiin tarjoamaan maksuttomia tiloja junioritoiminnalle. Ja sitä kautta sitten tukemaan meidän nuorisoa. Ja että lisäksi niin myös meitä aikuisia pitää miettiä. Me pysytään töissä virkeämpinä, me tehdään töitä tehokkaammin, paremmalla mielellä, kun meillä on mahdollisuus käydä pururadalla juoksemassa, hiihtämässä tai Jyväsjärven jäällä retkiluistelemassa. Kilpaurheilu ja junioritoiminta, ne on kiinni toisissa. Mitä paremmin joukkue menestyy, sitä enemmän se antaa intoa meidän nuorisolle harrastaa sitä lajia ja pärjätä itsekin siinä sitten. On tosi hienoa seurata, kun jyväskyläläinen joukkue menestyy. Menestyy tuolla urheilussa, on se sitten jääkiekkoa, jalkapalloa, pesäpalloa. Ja samalla kun kannustetaan joukkuetta, niin siinä niin kuin tuntee olevansa jyväskyläläinen ja yhteisöllisyys kasvaa ja tämmöinen side kotiseutuun sitten vahvistuu.